Arvoisat Suomen ulkomaan edustustojen päälliköt, hyvät ystävät. On hienoa, että meillä on taas mahdollisuus keskustella yhdessä maailman ja Suomen tapahtumista. Mä oon monia teistä saanut tavata viimeisen vuoden aikana ja varmasti tulevienkin vuosien aikana, mutta tällaiset yhteiset keskustelutilaisuudet on kyllä meille kaikille äärettömän arvokkaita. Puhuttavaa riittää ihan varmasti. Tänään haluan keskittyä vain yhteen aiheeseen, Suomen maineeseen maailmalla. Joku voisi kysyä, että onko sillä oikeastaan merkitystä, eikö meillä tällä hetkellä niin Suomessa kuin maailmallakin ole paljon suurempia huolia. Väitän kuitenkin, että Suomen kansainvälisellä maineella maailmalla on hyvin paljon merkitystä. Miksi näin? Ensinnäkin Suomi tarvitsee kipeästi uutta työtä ja talouskasvua. Se ei toteudu ilman, että vienti vetää ja Suomeen tulee investointeja ja osaajia ulkomailta. Toiseksi maineella on merkitystä myös siksi, että Suomen on viisasta olla haluttu ja luotettava kumppani myös turvallisuuspoliittisesti. Maailman myrskyissä on ikävä olla yksin. Ja on Suomen maineella merkitystä myös sisäisen yhtenäisyytemme kannalta. Ylpeys omasta kotimaasta yhdistää. Aihe on mielestäni erityisen tärkeä juuri nyt, koska Suomeen on maailmalla kohdistunut tavallista enemmän huomiota. Voi olla, että Suomen erinomaiseen maineeseen on tullut muutama kolhukin. Suomen talouden heikko kunto on noterattu kansainvälisessä mediassa. Samoin on huomattu muutamat ehkä hieman kulmikkaat lausunnot liittyen Välimeren pakolaistilanteeseen tai vaikkapa Kreikan tilanteeseen. Huomiota ovat varmasti herättäneet myös kehitysyhteistyöhömme kohdistuvat suuret säästöt. Teillä lähettiläillämme on epäilemättä ollut kova työ varjella Suomen mainetta asemapaikoissanne. Siksi haluan omasta puolestani antaa teille tukea ja eväitä tähän erittäin tärkeään työhön. Te tiedätte, että maan maine voi rakentua vain ja ainoastaan tosiasioihin. Hyvä viestintä on tärkeää, mutta kaikkein tärkeintä on se, että Suomen asiat ovat kunnossa. Ja jos asiat eivät ole kunnossa, ne muuttuvat paremmiksi vain teoilla, tekemällä, ei puhumalla. Mitä uusi hallitus sitten tekee Suomen suunnan korjaamiseksi? Se tekee paljon. Aloitan taloudesta. Sen jälkeen sanon muutaman sanan omasta tontistani, ulkomaankaupasta, taloudellisista ulkosuhteista ja kehityspolitiikasta. Ja lopuksi käsittelen vielä lyhyesti Suomen sisäistä yhtenäisyyttä ja keskustelua maahanmuutosta. Hyvät ystävät, Suomen talouskasvu on todella pahasti jumissa, sen me tiedämme kaikki. Kyse ei enää ole matalasuhdanteesta, vaan rakenteellisesta ongelmasta, joka ratkeaa vain sillä, että uudistamme taloutemme rakenteita. Juuri sitä hallitus nyt tekee uudistamalla työmarkkinoita, purkamalla byrokratiaa, panostamalla digitaalisuuteen ja lisäämällä kilpailua. Yhteiskuntasopimus olisi ollut iso askel eteenpäin, mutta valitettavasti se ei toteutunut. Vientimme olisi saanut siitä paljon kaivattua lisäpotkua. Nyt tässä tilanteessa hallituksen velvollisuus on käyttää muita keinoja vahvistaa kilpailukykyämme. Samaan aikaan kun talouskasvu on junnannut paikallaan, ovat julkiset menot kasvaneet hyvin nopeasti. Ikääntyvä väestö tarvitsee ja ehdottomasti myös ansaitsee entistä enemmän hoivaa ja palveluita. Hidas talouskasvu on johtanut Suomen hyvin nopeaan velkaantumiseen. Vielä vuonna 2008 Suomen valtion velka oli reilut 54 miljardia euroa. Tänä vuonna menee rikki 100 miljardin euron raja. Velka on siis lähes kaksinkertaistunut 7 vuodessa. Ja se jatkaa kasvuaan kaikista leikkauksista ja veronkorotuksista huolimatta, vaikkakin onneksi paljon hitaammin.
Velka onkin kuin märkä saippua pala, joka luiskahtaa helposti käsistä. Siksi meidän on nyt tehtävä kahta asiaa yhtä aikaa. Nämä molemmat on kirjattu vahvasti hallitusohjelmaamme ja ensinnäkin meidän on saatava velkaantuminen pysähtymään ennen kuin julkisten palveluiden rahoitukselta putoaa pohja pois. Julkisilla palveluilla tarkoitan koulutusta, terveydenhuoltoa ja muita hyvinvointipalveluita, mutta myös kehitysyhteistyötä ja Suomen muuta toimintaa maailmalla. Toiseksi meidän on luotava Suomeen uutta kasvua ja uutta työtä. Se taas onnistuu vain viennin ja kansainvälisyyden kautta. Esitin ennen eduskuntavaaleja 8 kohdan ohjelman Suomen viennin vauhdittamiseksi. Onneksi monet näistä ehdotuksista päätyivät myös hallitusohjelmaan. Ja hallitus vahvistaakin vientiyritysten kilpailukykyä monin eri tavoin. Me tiedämme, mitä pitää tehdä. Nyt me tarvitsemme rohkeutta toteuttaa nämä sovitut uudistukset. Kaikki lähtee siitä, että kotipesä on kunnossa. Suomalaiselle osaamiselle on maailmalla valtavasti kysyntää. Te tiedätte hyvin sen omissa asemapaikoissanne. Mutta vientiyritysten kilpailukyvyn on oltava kunnossa. Tämän olen nähnyt, kun olen käynyt viennin edistämismatkoilla ja myös vieraillut yrityksissä eri puolilla Suomea. Suomen vientiä edistää myös se, että kaadamme kaupan esteitä niin Pohjolassa, EU:ssa ja maailmalla. Ja se, että saamme uusia yrityksiä, myös pieniä, lähtemään mukaan vientiin. Ja kaikkien näiden asioiden eteen teemme yhdessä hartiavoimin työtä. Omalla tontillani kauppa- ja kehitysministerinä panostan siihen, että suomalaiset yritykset pääsevät mukaan kehittyvien maiden kasvumarkkinoihin. Yksityisen sektorin mukaantulo kehitysyhteistyöhön on maailmanlaajuinen trendi. Yritykset tuovat kehitysmaihin työpaikkoja, talouskasvua, osaamista ja teknologiaa. Meillä on monia keinoja tukea tätä trendiä. Riskiä pienentävä rahoitus on yksi. Ja siksi korotamme Finnfundin pääomaa ja otamme käyttöön kestävää kehitystä tukevat korkotukiluotot. Toinen keino on yksityisen sektorin toimintaympäristöä kohentavat ohjelmat. Monissa kehitysmaissa etenkin pienempien yritysten toiminta on byrokratian, korruption ja puutteellisen lainsäädännön takia erittäin vaikeaa. Panostamme myös entistä enemmän suomalaisen osaamisen siirtymiseen. Se tarkoittaa esimerkiksi puhtaaseen energiaan, veteen sekä ruokahuoltoon liittyviä hankkeita. Samaan aikaan, kun tuemme yksityistä sektoria, edellytämme yrityksiltä vastuullisuutta. Veronkierron kitkeminen on osa tätä työtä, jossa Suomi on erittäin aktiivinen. Suomen viennin päämarkkinat ovat edelleen lähellä, mutta suurimmat kasvumahdollisuudet voivat löytyä kauempaa. Itä-Afrikassa tapahtuu paljon, samoin eri puolilla Aasiaa. Myös Iranin ydinsopimuksen eteneminen avaa kiinnostavia taloudellisia mahdollisuuksia. Iraniin olemme muuten menossa viennin edistämismatkalle yritysten kanssa vielä tämän vuoden puolella. Ulkoministeriöllä on supistusten jälkeenkin laaja, joskin enimmäkseen hyvin ohuesti miehitetty verkosto. Finpron ulkomailla olevien työntekijöiden määrä on puolittunut. Edustustojen vienninedistämispalveluihin kohdistuu kuitenkin leikkauksista huolimatta juuri nyt kasvavat odotukset. Ei vähiten rahoituksestaamme päättävässä eduskunnassa. Meidän on nyt nostettava viennin edistämistyö korkealle. Talossamme on paljon osaamista ja voin kertoa, että olen saanut erittäin paljon kiitosta ulkoministeriön työstä ja toiminnasta yritysten tukana viennin edistämistyössä. Ja tämän kiitoksen haluan välittää teille kaikille. Olemme myös ulkoministeri Soinin kanssa ajaneet, sitä hän taisi jo aamulla tämän kertoa teille, hyvin vahvasti sitä, että hallitus kohdentaisi nyt tässä tilanteessa kasvupanoksia myös Suomen kaupalliseen edustautumiseen maailman kasvukeskuksissa. Juuri nyt tarvitsemme paikan päälle lisää osaavia ihmisiä auttamaan suomalaisia yrityksiä.
Meidän pitää miettiä ennakkoluulottomasti myös valtion ja yritysten välisiä yhteistyömuotoja. Mikseivät yritykset tai yritysten järjestöt voisi osallistua kaupallisten edustajien rahoittamiseen avainmarkkinoilla? Minusta voisivat. Onneksi Suomen viennistä kuuluu myös hyviä uutisia. Ne ehkä hautautuu tämän kokonaistilanteen jalkoihin, mutta Suomen telakkateollisuudella menee paremmin kuin pitkään aikaan, metsäteollisuuden vienti on kasvussa ja samoin vaikkapa Suomen musiikkivienti. Eikä unohdeta kaikkea, mitä tapahtuu puhtaan teknologian ja digitaalisen talouden aloilla. Kokonaisuudesta on hyvä huomata myös se, että Venäjän viennin rajuhko pudotus on jo nyt korvaantunut muilla markkinoilla. Venäjän kauppaa toki jatkamme, mutta kysyntä on kiinni Venäjän omasta taloudesta, ja se ei näytä tällä hetkellä hyvältä. Viime viikolla vierailin Lapissa ja kuulin, että siellä alueen matkailulla menee suhteellisen hyvin, vaikka venäläisturistien määrä on pudonnut. Turistit Iso-Britanniasta ja muun muassa Espanjasta ovat nopeasti täyttäneet majoituspaikat. Matkailu on itse asiassa erittäin mielenkiintoinen toimiala, ja se on toimiala, joka meidän pitäisi myös valtiovallan puolesta ottaa erittäin vakavasti. Maailmanlaajuisesti matkailu on nopeasti kasvava toimiala, ja alan näkymät ovat hyvät myös Suomessa. Mitä ahtaammin, mitä saastuneemmassa ympäristössä ihmiset maailmalla asuvat ja elävät, sitä enemmän Suomen kaltainen matkailukokemus kiinnostaa. Haluan katsoa tarkkaan, mitä me ulkoministeriönä voisimme tehdä enemmän matkailun eteen, ja toivon myös tästä teidän ajatuksianne. Mutta siitä Suomen maineesta takaisin siihen, sillä mitä Suomesta maailmalla puhutaan, on merkitystä siis Suomen taloudelle ja työllisyydelle. Kun maineemme on hyvä, tuotteemme ja palvelumme käyvät paremmin kaupaksi. Suomalaisuus ja pohjoismaisuus ovat monella alalla vahva kilpailutekijä. Pidetään niistä kiinni. Kyse ei ole vain viennistä, me tarvitsemme Suomeen myös ulkomaisia investointeja. Samoin on muistettava, että kilpailu osaavista työntekijöistä kiristyy ja kovenee koko ajan. Koulutetut ihmiset ovat liikkuvaisia, he valitsevat työpaikkansa paitsi työnantajan, myös elinympäristön mukaan. Meidän on pidettävä huoli siitä, että Suomi on jatkossakin houkutteleva maa kansainvälisille asiantuntijoille asua ja työskennellä. Ja kyse ei ole vain siitä, että saamme ulkomailta osaajia. Haasteena on pitää meidän nuoret suomalaiset täällä. Jos ilmapiirimme käy kovin ahtaaksi, tai jos Suomi ei ole enää kiinnostava, mahdollisuuksia tarjoava paikka asua, opiskella, tehdä työtä, nuoret lähtevät maailmalle. Hyvät kollegat, maineella on vaikutusta myös Suomen kansainväliseen asemaan. Hallituksen analyysi on, että Euroopan ja Itämeren alueen turvallisuustilanne on heikentynyt erityisesti Ukrainan kriisin takia. Siksi Suomi harjoittaa aktiivista ulkopolitiikkaa ja tiivistä kansainvälistä yhteistyötä. Tavoitteena on nimenomaan vahvistaa Suomen kansainvälistä asemaa. Teemme niin, koska Suomi tarvitsee kumppaneita. Turvallisuus on yksi, mutta ei suinkaan ainoa haaste, joka edellyttää yhteistyötä. Nopeiden väestöliikkeiden hallinta on toinen ja ilmastonmuutoksen torjuminen kolmas. Yhteistyötä tarvitaan myös Euroopan talouden vahvistamiseen ja maailman kaupan vapauttamiseen ja moneen muuhun asiaan. Ei siis ole ollenkaan sama, millaista tarinaa Suomesta ja meistä suomalaisista kerrotaan. On tärkeää nähdä Suomi rakentavana ja yhteistyökykyisenä Euroopan unionin jäsenenä, joka puolustaa kansainvälistä oikeutta ja on valmis myös kantamaan vastuuta. Tästä pääsen kehityspolitiikkaan. On todella sääli, että joudumme säästämään myös kehitysyhteistyöstä. Kuten tällä hetkellä joudumme säästämään käytännössä lähes kaikesta muustakin. Suomen hallituksen tavoite on nostaa kehitysyhteistyön määrärahat YK:n suosittamaan 0,7% bruttokansantulosta. Tämä on kirjattu myös hallitusohjelmaan. Lähivuosina tavoite luisuu kauemmaksi, mutta alamme ottaa siitä kiinni heti, kun se vain on mahdollista.
Tämä hallitus tietää, että kehitysyhteistyö toimii ja tuottaa tulosta. Torjun jyrkästi sellaiset väitteet, että kehitysapu ei toimisi. Sanoin tämän selvästi myös heti ensimmäisessä julkisessa puheenvuorossani kehitysministerinä kesäkuun alussa. Vaikka maailmassa on konflikteja, korruptiota, luonnonkatastrofeja ja tauteja, kehitys menee koko ajan eteenpäin. Köyhien määrä maailmassa on laskenut alle puoleen, yhä useampi lapsi pääsee kouluun ja puolet heistä on tyttöjä. Entistä useampi äiti selviää synnytyksestä ja lapsi ensimmäisistä elinvuosistaan. Tietenkään kaikki hyvät tulokset eivät ole vain kehitysyhteistyön ansiota, mutta niitä ei olisi saavutettu ilman tätä työtä. Kehitysyhteistyöllä on keskeinen rooli oikeiden edellytysten luomisessa. Suomi antaa ensi vuonnakin yli 700 miljoonaa euroa kehitysapua. Suomalaisten kansalaisjärjestöjen kautta kanavoituu ensi vuonnakin 65 miljoonaa euroa. Se on selvästi vähemmän kuin aiemmin, mutta summat ei kuitenkaan ole aivan mitättömiä. Näitä supistuksia emme tässä taloustilanteessa voi välttää. Se, mihin me voimme vaikuttaa, on, mitä tuloksia Suomen avulla näillä rahoilla saadaan aikaan. Ja yrittäjätaustaisena ministerinä haluan, että jokaisen euron käyttö mietitään tarkkaan ja strategisesti maksimaalisten tulosten aikaansaamiseksi. Tuloksilla tarkoitan tavoitteita, joita olemme yhdessä YK:ssa kanssa sopineet. Silloin kun rahaa on vähemmän, täytyy keskittyä olennaiseen. Meidän täytyy kohdentaa, meidän täytyy kirkastaa toimintaamme. Olen käynnistänyt hallituksen kehityspoliittisen linjauksen valmistelun. Teemme työtä yhteistyössä kansalaisjärjestöjen, yritysten ja muiden toimijoiden kanssa. Tämä linjaus valmistuu syksyllä. Linjaus pohjautuu 4 selkeään painopisteeseen, jotka olen asettanut Suomen kehityspolitiikalle. Nämä ovat: vahvistamme naisten ja tyttöjen asemaa, tuemme yhteiskuntien demokraattisuutta ja toimivuutta, edistämme kestäviä ratkaisuja energiantuotantoon sekä ruoka- ja vesihuoltoon ja vahvistamme kehitysmaiden yksityistä sektoria, jotta syntyy lisää työpaikkoja ja hyvinvointia kehitysmaihin. Kun käytte keskusteluja asemamaissa, ne voitte kertoa, että Suomi jatkaa kehitysyhteistyötään määrätietoisesti. Määrärahat ovat nyt tilapäisesti pienemmät, mutta fokus on entistä kirkkaampi. Painopisteemme ovat itse asiassa saaneet hyvin paljon kiitosta. Olemme saaneet kumppanimailta hyvää palautetta myös siitä, että satsaamme yksityisen sektorin kehittämiseen. Sitä he nimenomaan toivovat. Suomalaisyritysten yhteistyö kehitysmaiden yritysten kanssa on hyvä tapa tukea tätä tavoitetta. Yksityisen sektorin kehittämiseen meitä on kannustanut myös kehityspoliittinen toimikunta. Hallitusneuvotteluiden talousryhmä päätti muuttaa 100 miljoonaa euroa lahjaavusta lainamuotoiseksi tueksi kehitysmaille. Kesäkuussa hallituksen talouspoliittinen ministerivaliokunta nosti summan 130 miljoonaan. Käymme nyt valtiovarainministeriön kanssa neuvotteluja, mitä kaikkia kanavia tähän finanssisijoitukseen voi käyttää. Näistä leikkauksista ei voi olla ylpeä. Mutta sen sijaan me voimme olla ylpeitä siitä työstä, mitä suomalaiset kehitysyhteistyön ammattilaiset tekevät. Oma tavoitteeni on, että 4 vuoden päästä, kun määrärahatkin ovat taas nousussa, meidän kehitysyhteistyömme on entistä strategisempaa, määrätietoisempaa ja tuloksellisempaa. Toivon ja uskon, että tähän tavoitteeseen yhtyvät kaikki alan toimijat. Hyvät ystävät, totesin alussa, että Suomen kansainvälisellä maineella on merkitystä myös sisäisen yhtenäisyytemme kannalta. Ei ole siltäkään kannalta yhdentekevää, millaista tarinaa Suomesta maailmalla kerrotaan. Ikävä totuus on, että meidän yhtenäisyyttämme koetellaan. Sitä koettelevat sekä ulkopuoliset toimijat että sisäiset olosuhteemme. Maailmalla, etenkin Euroopassa, on tahoja, jotka näyttävät iloitsevan Suomen huonosta talouskasvusta. On myös tahoja, jotka haluavat maalata meistä kuvan itsekkäänä kansana. Ja on niitäkin, jotka pyrkivät osoittamaan
horjumista ulkopoliittisessa linjassamme. Meidän pitää yhdessä korjata väärät käsitykset oikealla tiedolla. On totta, että Suomen talous ei kasva, mutta kansan tulomme henkeä kohden on suurempi kuin Britannialla tai Ranskalla. Ja Suomen talouden perusta, osaaminen, toimiva yhteiskunta, infrastruktuuri ja niin edelleen, ne ovat edelleen maailman huippua. Kannamme yhteistä vastuuta ottamalla vastaan pakolaisia ja turvapaikanhakijoita sekä osallistumalla kriisinhallinnan ja rauhanturvaamisen operaatioihin. Kehitysyhteistyöhön satsaamme siis tässä syvimmässäkin kuopassa yli 700 miljoonaa euroa ja olemme taas kerran EU-kumppanimaiden kanssa tukemassa toista EU-kumppaniamme Kreikkaa. On tärkeää, että suomalaiset, niin täällä syntyneet kuin tänne muuttaneetkin, voivat olla ylpeitä Suomesta pohjoismaisena kotinaan. Hyvät ystävät, vuosi sitten tässä tilaisuudessa esitin teille kaksi toivomusta. Pyysin, että pidätte herkät tuntosarvenne ylhäällä ja mietitte koko ajan, missä suomalaisille tuotteille ja palveluille olisi kysyntää tai tarvetta. Tämän olette erinomaisesti toteuttaneet. Itse asiassa toiveeni ylittäen, kuten ulkoministeriön väki yleensäkin tekee. Tästä teille lämmin kiitos. Haluan myös kiittää teitä lähettiläitä, jotka olette kiertäneet roadshow-hengessä Suomea, ympäri Suomea kertomassa asemamaistanne. Samoin teitä, jotka olette ottaneet käyttöön uusia keinoja ja esimerkiksi videoyhteyden avulla jakaneet tietoa yrityksille. Kannustan teitä jatkamaan tällaista työtä. Tässä taloustilanteessa jokainen kansainvälistymiskipinän saanut yritys on Suomelle ja Suomen hyvinvoinnille hyvin tärkeä. Toinen pyyntöni oli luoda myönteistä Suomi-kuvaa, olla synkistelemättä turhia ja olla ylpeä vahvuuksistamme. Tämän pyynnön toistan tänä vuonna entistä ponnekkaammin. Te olette eturintamassa, kun käymme kamppailua Suomen kansainvälisestä maineesta ja sitä kautta kansainvälisestä asemasta. Siksi on erittäin tärkeää, että otatte haasteen vastaan, käytätte siihen aikaa ja osaamistanne. Hyvä maine voi pitkällä tähtäimellä rakentua vain ja ainoastaan tosiasioihin. Me emme voi eikä meidän pidä yhtään kaunistella asioita tavalla, joka ei ole totta. Se tie ei johda mihinkään. Mutta meidän täytyy olla aloitteellisia ja nopeita, kun Suomesta puhutaan tai kirjoitetaan kielteisessä valossa. Meidän on korjattava väärät käsitykset ja avattava ikävien tosiasioiden taustat. Ja kaikessa viestinnässä pitää aina korostaa Suomen vahvuuksia, jotka eivät ole kadonneet minnekään. Hyvät ystävät, hallituksen visio on, että Suomi vuonna 2025 on uudistuva, välittävä ja turvallinen maa, jossa jokainen meistä voi kokea olevansa tärkeä. Emme elä velaksi ja Suomessa palkitaan ahkeruudesta, työstä ja toimeliaisuudesta. Suomi on avoin ja kansainvälinen kieliltään ja kulttuuriltaan rikas maa. Tähän on vielä matkaa, se myönnettäköön, mutta meillä on kaikki edellytykset päästä tähän tavoitteeseen. Se edellyttää meiltä kaikilta kovaa työtä ja ennen kaikkea luottamusta tulevaan. Yhden asian voin luvata pääministerille ja koko Suomen kansalle tässä näin julkisesti. Uudistuvan, välittävän ja kansainvälisen Suomen rakentaminen ei jää kiinni ainakaan ulkoministeriön henkilökunnasta. Kiitos teille kaikille uutterasta työstänne ja toivotan teille erinomaista syksyä ja kaikkea hyvää tuleviin haasteisiin. Kiitos.